pakettia pukkaa taas. Huh, mitähän täältä löytyy? Iso paketti. Katsotaas mitä täällä on. Huh, huh. Sieltähän löytyy oikein herkkuja taas. Huh, huh. Kattokaa, siinä on näköjään jotain chilin taimia ilmeisesti. Mitäs näissä lukee? No siljähän siinä on. Medina ykkönen. Medina ykkönen. Seynne ykkönen. Mä täytyy laittaa isompaa ruukkuu. Multaakin onneksi tuli hommattua. Apasse ykkönen. Huh huh. Huh huh. Nyt on taas parvekkeelle tavaraa. Nyt tollaista kallista siliravinnetta. Mitäs siinä lukee? Sekoitussuhde. 6 millilitraa 2 litraa vettä. Joo. Sellaiset kasvit. Tässä on joku amppeli. Mansikka vissi, amppeli mansikka, se jo kukkii. Huh huh. Ai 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 ai. Näillä kesää kohden. Tai sanoisko syksyä kohden. Jouluun nyt on vielä aikaa. Tällaiset tuli täältä. Mikä tää nyt on, viher? Mitäs täällä ostoslistassa lukee? Aika kallis. Ai niin, tässä tuli lasku, kenet olisi maksettu. 60 euroa melkein. Halpaa kuin saippua. Kotipuutarhuri lehti. Näytelehti. Hehehehehe. Pitäisiköhän nää palauttaa olisi. Palautuslomake. Ei viitti. Joo, tällaiset pienet Laslon kesäpuutarhaani täydennystä. Ei mulla taas muuta. Jouluun kohden. No niin, siinä on Laslon uudet kasvilapsukaiset. Tuli nyt vähän merkattuakin, että mikä on mikäkin. Jos no nyt meni oikein, noi tarrat toho. Mut joo, siinä nyt on sitten uuttakin kasvia vähän. Täällä on tätä vanhaa, nää on vuoden vanhoja. Nyt ne vasta rupeaa kasvamaan. Annetaan niille vähän vitamiinia, niin tomaattiikin on vielä viime kesäisiä. Mut joo, tässä olis Laslon lapsukaiset nyt sitten uudet. On se hienoa, kun on kasveja. Ai, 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 ai. Mieli lepää.